Niin, mulla oli tässä tuohon sähköpyöräasiaa taas jälleen kerran. Taikka onkohan mulla aikaisemmin ollutkaan. On tainnut olla. Taikka voi olla. Ainakaan musta video. Joo, en tiedä. No. Niin. Mä ajelin eilen sähköpyörällä. Niin tota. Niin. Kävin muuten tuo vaari kopi takatua. Oli noita ehdokkaita tuo eilen. Ruisleipää. Niin tota, kävin siellä. Lähdin sen jälkeen ajelen sähköpyörällä. Niin tota. Vaihteistossa on pientä ongelmaa. En tiedä mitä siellä. En tiedä sitten mitä siellä on. No, kaipa se vika sitten löytyy siitä joskus. Katsotaan nyt. Toivottavasti löytyy vika. Eikä sen suuri vika. Vähän säätöä. Säätöä pikkasen vaatii. Että tällä. Näin. Pikkasen säätöä. Niin. Eilen kävi sitten semmonen homma, että ketjut. Sinne alimmalle rattaalle meni sinne rungon väliin. Mä ajattelin, että mikä siihen, jymähtikö siihen kone kiinni, moottori kiinni. Että nyt kun oli koneen meno, taikka moottorin meno. Ja siinäpä se sähköpyörä sitten oli. Tei, huomasin sitten katsoin. Vaihtee siirtä ja onneksi ei mennyt mutkalle. Mennyt laajalle. Vaan ketjut meni sinne väliin. Ei muuta kuin löysin ketjut pistinsä ja ei muuta kuin välistä pohjassa. Semmosta niin säädöt on. Vaihteiden kanssa. Ei voi mitään. Ei sille mitään voi. Kaipa ne säädettyä saa. Se on mielenkiintoista muuten. On ainakin tekemistä, kun säätelee niitä. Mä ainakin tykkään siitä. Kyllä. Ei käy aika pitkäksi. Niin, vaikka tuo matkalla joutuu niitä säätelemään. Niin, mitä sen väliä on? Sehän on hyvä muuten, kun sä säätelet tuo matkalla. Teet remonttia siihen. Siihenhän sen tietää, että kuinka ne saa samalla säädettyä. Semmosta. Onko tää vähän, mä mietin, että takakenukaan, mä katson vaan, että näkyykö se siellä. Näkyy. Joo. Niin. Mitäs mun piti vielä sanoa?
Niin, mutta tavallinen polkupyörä, missä ei vaihtaa, tavallinen polkupyörä, niin melkein olisi kaista, on ainakin tullut siihen tulokseen, että melkein kaista paras. Sanotaan, että niitä sanotaan yleensä mummopyörä. Niin se olisi varmaan kaikista parempi, ei ole vai semmoinen, että missä ei ole vaihteita ollenkaan. Jos säätämistä. Niin tota. Niin, että silloin. Jos säätämistä. Vaihteeton pyörä. Taikka kaista parempi, kun menee kävelle. Kävelee. Taikka julkisella takana vini-autolla. Menee. Junalla. Ratikka nyt täällä ei vielä kuule, mutta. Miten mietitte, olette sähköpotkulaudoista? Koskaan ne muuten. Niin. Niinpä. Sähköpotkulauta. Niin. Joo. Kai se vaan sitten. Ei no. No. Kattelin tuossa vaan se ennustetta kanssa samalla. Että. Aika viileä tuo. Samalla kattelin, että miten ne taas kirjoittelee täällä. Niin, tässä tuli, niin, mä sanonkin tähän samalla, että Shimanon moottorien suositushinta liikkuvat 649 euroa, ainakin tässä netissä on, mitä mä katselen, ei 5000, 649 euroa, ja 1049 euroa, ei 8000 välillä, meinaan 1049. Yamaha moottorien hinta on 990 eikä 1100 euroa. Ja myös brosset maksavat 1100. En tiedä, onko ne hinnat sitten muuttunut, mutta en tiedä. Tuolta ainakin Google näyttää ainakin tuommoista. Googlettaa näin. Mitä sitten kun akku sippaa ja moottori hajoaa? Niin. Siinä sitä on. Miettimistä. Niin kyllä he. Kun miettii sitten, että on ruvennut miettiä, kun tuo tavallinen pyörä sitten on sinänsä kaikista paras.
ratkaisun, missä ei ole mitään moottoria, sähköavusteista moottoria. Kyllähän niistä nyt, mitä itse olen ajanut tuossa, niin kyllähän niistä nyt tullaan. Onhan sitten pitemmälle matkalle tietysti. Sitten siinä on vaan, että se akun kestää, kuinka täytyy, niin ajat joko ilman avustusta, taikka sitten ne käy, ajat ilman avustusta, niin pääset sillä pitemmälle. Akku on pois päältä. Sitten täytyy ollenkaan sitä, niin kuin on tehnytkin sitä. Silloin pääsee pitemmälle. Kun poljet sillä vaan, eikä se mekku, se avustaa vaan polkemalla. Ei siinä ole mitään kaasua. Kyllähän toihin, jos on, että sellaisia, kun on kaasu. Peukalo. Kyllähän ne kulkee saameinaan, kun pistää vähän isompaa moottoria sinne. Ja näin. 70 olisi hyvä vauhti. Painavattua mennään. Ajattelin 70, kun painaisi tuo menaa. Sanotaan, että Sarpatista tuonne Pispalaan. Meinaan ylämäet kevyesti ylös. Ei tuu peukalo vaan kaasulla, niin meinaan. Kyllä meidän suos meinaa. Mukava tunnelma. Ylämäet ylös. Tiedätkö sellainen pelihomma tai enää se on mukava kulkuperi näin. 70. Vauhdi hurmaa. Tänään. 70. Keula pystyssä. Minä kyllä keula nousee. Ainakin yhdellä pyöränsä. Mitä mä kerran kokeilin, mutta kokeilin kyllä keula nousee. Kyllä sai mennä etukena mennä, ettei nouse keula. Ainakin varotti, että sinne lähtee äkkiä keula ylös. Tänään, että kyllä se hyvä on, että kulkisivat 70. Ei muuta kuin näin. Vauhdi hurmaa. Painellaan ylämäet meinaan sähköpeleillä. Kato, kun 25 menee sähköpyörään. Pelkällä ilman tavallinen polkupyöräkin painelee ohitte. 25. Sähköpyörä, kun se tökkäsee siihen 25, niin se on silloin. Eihän se silloin mikään, se täytyy itse polkea näillä nojalla. Se menee sen. Mutta kun se tökkäsee siihen, se avustus 25. Siitä se on ihan sama, joka sä sitten tuolla tavallisella pyörällä, kun sä painelet tavallisella pyörällä ja 30. Voi olla 35 vauhtia tavallisella pyörällä. Miettikää sitä. Niin kyllä sähköpyöräkin saisi mennä ihan tuosta ronskisti 50. Kun tavallisella pyörälläkin sä painat, se on 30. Mä ainakin on mennyt yli 30 tavallisella pyörällä. Miettikää sitä. Ei muuta kuin sähköpyörät. Kulkee 50.
Takaa, älkää purkua. Älkää vaan tuoresta ottaako sitä sitten. Mitä mä? Parempi kuin ei. Menee vaan sen 2-5. Pääsee noin kilpapyöräjätkin ohittu komeasti. Ajattele, kilpapyöräjät menee sähköpyörä noin. Näin. Ei muuta sitten. Se on moro.